7-vuotiaana meni Kalpan juniorijoukkueeseen, kun hyvät kaverit ja silloiset luokkakaverit aloitti myös. Sillä tiellä ollaan. Jalkapallo kulki pitkään mukana tuossa jääkiekon rinnalla ja luulisin, että jalkapallo oli. No liikunta tietysti ja kotitalous oli hauskaa. Lukuaineesta ehkä matiikka semmonen mieluisin. No nyt on muutama kuukausi istunut vieressä toi Sählä Salonen, niin kyllä sen toilailuja on päivästä toiseen ihan hauska katsella. Vaimolle. No, herkuttelu. Paljonkin lajeja, että on kyllä tämän monipuolisuuden kannalla. Että niin. Jalkapallo tietysti hyvää ja voimistelu ja yleisurheilu, ja niitähän loputtomia. Että niin paljon lajeja mukavaa kuin mahtuu. No kyllä se voitetun pelin jälkeen se koppiin tuleminen aistii sen onnistumisen fiiliksen niin koko joukkueessa ja toimihenkilöissä, niin kyllä se fiilis on hieno. Kevät ja mukava kun pienen tauon jälkeen alkaa taas aurinko paistelee ja lumet sulaa, niin mä tykkään kevästä. Maalinteko.